Pauliina kysyy, mitä silmänpohjakuvasta voi nähdä? Hyvä kysymys, Pauliina. Silmänpohja on ainoa paikka ihmiskehossa, josta voi noin verisuonet nähdä helposti. Silmänpohjasta voidaan myös hyvin varhaisessa vaiheessa nähdä merkkejä yleissairauksista tai silmäsairauksista. Mikäli silmänpohjasta löytyy jotain poikkeavaa, optikko ohjaa silmälääkärin tutkimuksiin. On tosi tärkeää käydä säännöllisesti tutkituttaa noin silmänpohjat noin parin vuoden välein. Varaa aika silmänpohjatutkimuksiin Instruun sivuilta ja tiedä enemmän sun silmien terveyden tilasta.